Jämi 84 mountainbike-maastopyöräilytapahtumassa polki yli 800 kilpailijaa. Miesten sarjan voiton vei Alkes Maasikmets ja naisten sarjan ykkösenä oli Susanna Laurila. Kisa lähti aika rauhallisesti liikkeelle. Ajeltiin toi ensimmäinen 25 kilsaa aika hissukseen isolla porukalla. Ajoin sen Pirkan pohjan, sen ainoan tai sen yhden pisimmän polun niin paljon kuin lähti niin Vatulaan asti. Niin sitten meitä oli siinä 2 virolaista ja minä ja Sasu Vatulassa ja sen jälkeen me ajettiin yhdessä siinä, mutta sinne ennen kuin tultiin Vasu-huoltopaikalle ennen isoa soratiepätkää, niin siinä tuli jo Kusti ja Toni Tähti tuli mukaan. Ja tie laitettiin sen verran rauhassa, että sinne taisi tulla aika monta miestä mukaan meitä. Ja mä vedin sellaista hissukseen siinä. Koitin tuosta Tamkörvistä muutaman kerran irti Jylli-huoltopaikalla ja muutamassa töppyrässä, mutta sehän oli kun se oli vetänyt ankkurin kiinni. Niin sitten meni se kärkikaksikkoon ero noin minuuttiin 47 sekkaa mä kuulin siinä ennen kuin alkoi Jyllin jälkeen nää niin kuin, ettei ole isoa tietä enää vaan polkua. Sain sitten kärjen tuohon 5 sekunnin päähän tuohon asuntovaunujen väliin ennen maalia. Ja kuka sieltä vie voiton? Näyttää siltä, että voitto menee tänään Viroon kyllä, vain numerolla 1. Sasu siinä veti aika iloiseen viimeisen 3 kilsaa ja Maasikmets peesasi ja voitti aika helposti Kiri sitten siinä. How I say it was a little bit easy but nervous and it wasn't so fast, but we look at each other more. We know it Pastaranta is very strong and of course we prayed him and we didn't know how his shape. Ei ihan nappiin mennyt sillä kun oltiin sovittu, että ajettaisiin niin kuin yhdessä, mutta nyt meni sillain, että mä niin kuin autoin kavereita ja kaverit kiusas mua, että näin tällä kertaa.